Tervetuloa meidän animaatioon. Minä olen Tonttu. Minä olen Einstein. Minä olen Nefertiti. Ja minä olen Tytti. Näytelmän nimi on Matka aavikon läpi. Nauttikaa esityksestä. Jif jif, onpas täällä kuuma. No mitäs muutakaan? Tulkaa nyt pojat, meidän on pakko päästä kaupunkiin ennen kuin kuolemme. Eihän täällä edes ole kuuma. Sano sinä, joka olet tottunut näihin lämpötiloihin. Ei. Ei tarvitse olla ilkeä. Kiva, nyt sinä pahoitit hänen mielensä. Nyt menemme etsimään Nefun ja Tonttu pyytää anteeksi. Miksi? Heti! Okei. Nefertiti! Täällä! Missä sinä olet? Tuossa! Anteeksi, Nefertiti. Saat anteeksi. Katsokaa kaikki, tuolla on kaupunki. Jee! Sitten he pitivät isot juhlat kaupungissa. Jee!